On teille kysymys. Nolostuttaako teitä mennä ostamaan liukuvoidetta? Mulle tämä ainakin ollut aina vähän kiusallinen tilanne. Ja sen takia RFSU haluaa rikkoa näitä tapuja, koska tässä ei ole mitään hävettävää. Ja sen takia mä halusin lähteä mukaan tähän kampanjaan. Hei, mä haluan yhdessä RFSUn kanssa haastaa teidät kaikki sytyttämään ja avaamaan teidän kaikki aistit, koska sehän tuo ihan varmasti nautinnolle ja fiilistelylle ihan uusia ulottuvuuksia. RFSUlla on ihan tosi paljon erilaisia tuotteita, joten varmasti jokaiselle löytyy se oma suosikki. Tämä esimerkiksi on voidemainen, hajusteeton ja täysin vegaaninen. Kannattaa kokeilla.